Moikka! Ja nyt mä ajattelin kuvata tämmönen Stories Time-videon siitä, kun mua kiusataan vieläkin. 2. saakka on kiusattu. Mut aloitetaan ihan eka siitä, kun mä tulin kouluun 1. Ekana mä menin siis kouluun 1. Sitten siellä oli kaikki hyvin. Sitten mä menin 2. Siellä oli kaikki hyvin, mutta sitten mä menin 2. muuttaa kouluun pois toiseen kouluun. Ja näin. Ja sitten siellä alkoi niinku se kiusaaminen. Mä tulin ekan päivän sinne kouluun. Ja sitten opettajat tuntui tosi hauskoilta ja kivoilta. Mutta sitten ne ei niinku oikeastaan ollut. Ei ollut, kun ne oppilaat siis. Tai en muista. Niillä on 2 kiusaa, jotka kiusaa mua vieläkin. 2, Mutta ne niinku... No mä kerron sit vähän myöhemmin tätä tarinaa. Tai Stories Timeen varren. Niitä asioita. Ja sitten kun me mentiin ruokalaan niiden tyttöjen kanssa, me siis aloitin silloin koulun siellä 2. Ja sitten me niinku juteltiin siinä kaikkea semmoista hauskaa. Luulen, että nää ihan kivoja tyyppejä, mutta ei ole. Oikeestikin pelottaa kertoa näitä. Mut joo, sitten me oltiin ruokalassa niiden kanssa. Ja sitten ne niinku jutteli kaikkea semmoista. Ja sitten sanoi, että jos tää yksi tyyppi, niin jos tää on joskus tämmönen ärsyttävä, tai niinku se tarkoitti, niinku se oli koko ajan silleen tosi kiva niinku tyttö. Mulla on vielä BFI ja kaikkea tämmöistä. Niin sitten se sanoi silleen, että jos tää on tämmönen, niin se kannattaa lyödä sitä. Ja sitäkin oli kiusattu, ihmiset oli kiusannut sitä, ne 2. Ja niinku... Niin. Sitten oli mennyt pari päivää, niin sit mua alettiin kiusaa. Sitten ne niinku jutteli kaikkia semmosia, että ne sanoi, sä et nyt tuu tänne, että me niinku jutellaan tämmöstä, että sä et nyt puutu tähän tai jotain. Ja sit mä aina jäin niinku yksin ja ne kaikki meni juttelee jotain. Mä en vieläkään tiedä, että jutteliks ne musta jotain pahaa, koska ne kerran väitti yhdessä toisesta asiasta, mistä ne jutteli. Se kyllä selvii, mistä ne on jutellut tässä Stories Timen matkalla varrella. Ja sitten ne niinku kuiski ja syrji mua, ettei niinku ottanut mua leikkeihin mukaan. Ja sitten ne niinku ei niinku halunnut olla mukaan ja niinku ei niinku välittänyt, vaikka mä puhuin jotain. Ja aina niitten kanssa kaikki oli. Semmoiset, niitä oli 5 kaikki, jotka oli niiden kanssa. Tai niitä oli oikeastaan ne 3 tyyppiä, jotka niiden kanssa oli. Ja sitten ne niinku oli niiden kanssa, niiden 2 tytön kanssa. Ja sitten ne aina, kun joku juttu oli, esimerkiksi jos ne olisi jonkun synttärejä ne kaikki tytöt, ja sitten joku tulisi sanoa, nyt avataan lahjat tai jotain, niin sitten ne kaikki tytöt vaan menee niiden 2 ihmisen luokse, ja vaan niiden kanssa on, niinku, että ei mitään kunnioitusta. Mun mielestä tuntuu, että ne tytöt on niinku sotkenut niiden 3 tytön pää niinku ihan sillä, kun ne on kiusaajia. Ja sitten mä tutustuin semmoiseen 2 tyttöön meidän luokalla. Me oltiin niinku tosi kivoja kavereita yhdessä. Ja me ollaan vieläkin ihan hyviä kavereita. Mutta en tiedä, rupeaks nekin kiusaa sit se 1 tyttö. Mutta sitten me niinku leikittiin. Tai niinku pyteltiin niiden kaikista asioista, mitä ne 2 tyttöä oli tehnyt. Ja sitten selvisi, että niitäkin oli kiusattu. Ne 2 samaa tyttöä. Ja niinku tällä. Ja niin sitten me selvisi, että niitäkin oli kiusattu. Ja sitten me oltiin niinku tosi niinku semmosia, niinku, että me ei niinku ollenkaan tykätty niistä. Me puhuttiin niistä melkein joka päivä. Ja tälleen. Ja sitten kun ne niinku, ne tytöt, mulla ei jää niinku mitään mieleen melkein, mä en muista melkein mitään. Sitten kerran oltiin ruokalassa, niin kuin iltapäiväkerhossa, syötiin iltapalaa, kun välipalaa. Ja sitten meillä oli pinaattilettu ja mulla oli siinä 3 tai 2 pinaattilettua. Sitten mä sanoin, että mä en oikeesti jaksa syödä, että niinku,
niin, koska nehän oli niinku aika semmosia pissiksen olosia tyttöjä. 2 tyttöä, jotka niinku esitti niinku mun mielestä vähän niinku pissiksi. Mut en tarkoita silleen hirveetän. Niin oli niinku kuitenkin semmosia, että niinku, et kaikki matki niitä ja silleen. Koska ne oli meidän luokan kuuleja tyttöjä ja kaikkea tämmöstä. Ja sitten niinku, mäkin niinku esitin siinä, olin mukana ihan myönnän. Koska nehän oli niin meidän kivoja tyttöjä, mut ei ollut oikeesti, kun meni vähän näitä vuosia eteenpäin. Ei vuosia, kun näitä juttuja päiviä eteenpäin, niin sitten selvisi, että ne oli ihan kauheita. Ja niinku, sitten ne niinku kaikki otti mun letut siitä lautaselta ja sit mä en saanut ottaa lisää. Niinku ja sitten kerran kun me leikittiin hippaa, niin rupesi töniin mua silleen niinku, että mene pois ja jotain tämmöstä. Niinku tälleen, piu! Niinku et ne tönäsee niinku silleen ja niinku tälleen. Tämä on jotenkin vaikeeta, mä en tajua miksi. Mut sitten mä sanoin opettajalle siitä, kun ne oli kiusannut mua. Ja musta tuntui, että se oli ainut opettaja siinä koulussa, joka niinku välittää kiusaamisesta. Mut nyt se on jo lomalla jossain kauas, se on siellä 2 vuotta tai 1 vuoden. Mut sitten se oli niinku juteltiin sen opettajan kanssa siitä, me jouduttiin puhetteluun niiden 2 tytön kanssa juteltiin ja ne esitti ihan silleen, että ne ei olisi niinku tietänyt koko asiasta yhtään mitään. Niinku ne ei yhtään mitään. Ja se oli jotenkin semmoinen vähän itkettävä tilanne, kun mua alkaa melkein kuumottaa tai niinku silleen itkettää, että eikö tätä niinku ikinä loppu, että kun mua kiusataan. Apua, mä alkoin nyt itkettää, kun tää on oikeesti ihan kauheeta. Ja sitten ne niinku vaan valehteli siinä, että ne ei niinku tiedä koko asiasta tai mitään. Ja sit näin. Ja sitten ne niinku vaan jatko sitä asiaa koko ajan, että ne ei tiedä siitä asiasta yhtään mitään. Että voidaan vaikka leikkiä sunkaan jotain tämmöstä. Meillä on ollut tosi paljon näitä puhutteluja ja sit siirrytään jo 3. luokalle. Ja sitten ne niinku kiusaa tai silleen, niinku, että ne on jatkanut sitä niinku 3. luokkaan saakka ja tälleen. Niin ne niinku on jatkanut sitä tämmöstä. Sitten kun tuli kouluun uudet ykköset, me ruvettiin leikkiä mun 2 parhaan ystävän kanssa, niiden kanssa ja kaikkea tämmöstä. Niin joskus vaan niinku tälleen mätki, ei niinku tälleen, mut silleen joskus niinku oli silleen niinku, yritti olla hauskoja niinku tälleen joskus vaan mätki silleen, mut ei se ollut silleen paha. Ne sanottiin, että ne saa lyödä tai mitään semmoista, 1 tyttö teki silleen. Sitten ne kaikki lauma, 5 ihmistä, ne jotka oli niitä kiusaajia tälleen, niin ne kaikki juoksi meidän perässä koko ajan sanomaan, että älkää olko noiden tyttöjen kanssa, että noi lyö teitä kaikki, että älkää leikkikö niiden kanssa niinku. Ne sanoi jotain niinku semmoista niinku, että ootteko te jotain nynny, kun leikitte tommosten kanssa ja niinku tälleen. Ja sitten kun me leikittiin niiden kanssa, niin sitten vaan koko ajan tuli sanoa, että näin. Ja niinku, että ne vei niinku meidät niinku kaikki kaverit, mitä meillä oli niiden 2 tytön kanssa. Ja niinku aina niinku oli semmoisia, että ne aina halusi tulla mukaan. Ei mukaan, kun niinku tulee aina valittaa niistä kaikista jutuista. Niinku, ja niinku, että ne tulee koko ajan puhua kaikkea semmoista ärsyttävää niinku ilkeää. Ja sitten mitäs muut on tapahtunut? Mitäs tapahtui sitten? Pitää miettiä, mitä kaikkea on tapahtunut. Sitten me jouduttiin taas puhutteluun niiden 2 tytön kanssa. Mentiin juttelemaan, ei ollut vieläkään niinku selitti, että ne ei ole tehnyt mitään ja kaikkea tämmöistä. Niinku, Ja sitten me niinku
yritettiin aina olla niiden kanssa, mutta ne oli aina silleen, että ne ei leikkinyt meidän kanssa. Mä en oikein nyt muista, että onko tapahtunut. Ai niin joo, sit ne kerran kun me oltiin pukkarissa, niin joskus ne on sanonut mulle, että sä oot niinku läski tai jotain tommosta. Niinku et haukkuu. Ja sitten yhtenä päivänä mentiin juttelemaan Rexin kanssa. Mä menin juttelemaan sen Rexin kanssa sinne. Ja niinku mä en tajua, että niinku kaikkihan siellä koulussa, mun kaikki kavereet on kiusattu siellä koulussa. Niinku kaikki niinku siis sukulaisia tai jotain kavereita, ketä sä tunnet jostain. Niin ne kaikki on lähtenyt sieltä koulusta sen takia, että niitä on kiusattu siellä. Niinku tunnet monta ihmistä, jotka on ollut tuolla koulussa ja sit niitä on kiusattu siellä. Ja tälleen. Ja sitten kun niinku, että se Rex ei niinku ole tehnyt sille asialle, että se sanoi, että se ei ole kiusaamista. Kertokaa sit kommenteissa, että onko teidän mielestä kiusaaminen sitä, että haukutaan sua, tönitään ja niinku, mitä kaikkea siinä oli. Haukkuu, töni, vie ruuat lautasilta ja sitten kuiskii, niinku, ettei ota toista niinku, mukaan siihen tai niinku, tälleen. Ja niinku, ainakin ne asiat, mitä mä oon kertonut tässä videolla, niin se Rexi sanoi, että se ei ole kiusaamista. Me juteltiin kaikki asiat siinä, se sanoi, että se ei ole kiusaamista. Niin kuin melkein pääsi itku siinä, että eikö kukaan tee tälle asialle niinku yhtään mitään. Niinku oikeasti. Ja nyt se, missä mä puhuin, että se opettaja silloin puuttui niihin kahteen asiaan, ja on niinku jo monta kertaa ollaan puhuttanut niiden kahden kanssa, niin se opettaja pois ja vielä on uusi opettaja. Niin katsotaan, miten se reagoi näihin. Ja sit meidän luokalla on semmoinen yksi poika, kun mä oon ollut joskus pois koulusta, kun mä oon ollut kipeänä, tai sit joskus mä oon silleen, en ole ollut koulussa sen takia, koska ne kaksi tyttöä kiusaa mua. Mä en ollut, oliko se 2 viikkoa tai 1 viikkoon koulussa sen takia, että ne 2 tyttöä kiusaa mua. Niinku, että se niinku tuntuu silleen kauhealta. Ja sit aina, kun menee nukkumaan, niin sit aina miettii niitä 2 tyttöä ja sanoo, että ei halua mennä kouluun ja tälleen. Mut jop. Ja siis meidän luokalla oli yksi poika, niin se aina sanoi, että sä oot lintsannut koulusta, että sä teit videonkin silloin 1 kuukauden, että siitä on keksinyt jotain 3 päivää sitten, vaikka siitä videossa oli 1 kuukausi. Ja mä olin kipeänä kuumeessa tai jotain yskässä, en muista. Mut se aina niinku oli silleen, niinku, että mä aina itketti, kun menin kouluun. Koska mä niinku aina pelottaa nämä kaikki asiat, kun ne kiusaa mua. Ja tähän niinku Stories Time on tässä, paitsi tähän vielä jatkuu. Sitten tulee Stories Time 2 osia ja kaikkea tämmöstä. Mä oon tehtänyt kiusaaja-kirjan. Mä olin silloin jotain, kun aloitin ton koulun. Niin tässä on kiusaa, osa 1. Mutta mähän tykkäsin tehdä tämmösiä kirjoja kaikkea kiusaamisesta. Täällä on vain 1 sivu ja täällä lukee jotain. Eräänä päivänä syntyi lapsi. Hänen vanhempansa nimesi lapsen nimeltään Siiri. Ja hän olisi tosi. Häh? Ja hän oli tosi kaunis ja eräänä päivänä parastettiin. Tai muista tää on tähkäpäältä tää kirja, mut niinku katsokaa tätä kuvaa. Mutta tässä oli tämä Stories Time kiusaaja osa 1. Mutta joo, nähdään seuraavassa videossa. Ja kommentoikaa tuohon alas, mitä mieltä te olette kiusaamisesta, onko se oikein ja että kun mä sanoin, että mitä ne kiusaaminen on tai niinku, että
kun ne niinku tai siis kun se Rex ei uskonut, että ne oli kiusaamista, niin kommentoikaa alas, että onko ne kiusaamista ja tälleen. Mut me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!